torstai toivoa täynnä ja Samsan viikkovideoita. Terveiset täältä lumisesta viikistä. Joo, viime viikonloppu menikin sitten keikkareissulla Raahessa. Tästä se alkoi matka kohti Raahea. Katsotaan, täällä on Niksu kuskina. No niin, se on 8 tuntia tässä ajeltu ja nyt saavutaan Raaheen. Se olisi 10 minuuttia show timeen ja kuten huomaat täällä takahuoneessa valmistaudutaan. Täällä on kuule, on televisiot ja on kato, voi ottaa pikku päikkärit tossa, jos haluaa. No niin, täällä Raahessa on tämmönen mielenkiintoinen. Mikä tää on? Onks tää niinku, mikä kyttäyspeili? Juorupeili, kyllä. Kato, täältä voi katsoa, että jaha, se on Mäkitalon Pertti siinä. Siinä selkeästi kauppaa menossa. Joo. Hänen lopullinen pistemääränsä on 273 pistettä, mikä tarkoittaa, no niin, meillä on uusi Euroviisu-edustaja. Joo, kiva oli Raahessa. No, alkuviikko menikin sitten studiolla rumpuäänitysten merkeissä. Ai, hiki meinas tulla. No mut hei, tulevana viikonloppuna, eli lauantaina, onkin tosi mielenkiintoinen happening On The Rocksissa. Mä olen siellä juontamassa tilaisuuden ja käyn laulamassa muutaman biisin Kissiä myös. Ja sitäkin tuossa vähän reenailtiin. Tsekataas, mitä on luvassa. Eli ehdottomasti nyt lauantaina On The Rocksin Into The Night happeningiin. Siellä mukana muun muassa Kyp Kasino, originaali Hanoi Rocksin rumpali, sitten Ritsi Scarlett, joka on soittanut Ace Frehleyn bändissä, ja paljon paljon muita. Ja tulevalla viikolla myös luvassa Crimsonikin äänityksiä, äänitellään bassoja, kitaroita ja lauluja. Siitä sitten viikon päästä. Ai niin, ja tietenkin tähän loppuun täytyy onnitella Mr. Lordi Putansuuta, hän täyttää tänään 50 vuotta. Vanha gubbe. Joo, tehtiin Lordin kanssa paljon hyvää musaa yhdessä silloin 2000-luvulla. Ja ajattelinkin tähän loppuun soittaa vähän Lordia. Tänä vuonna tulee 20 vuotta Lordin tokasta levystä The Monster You Can Dream. Ja sen levyn sessiossa tehtiin kappale To Hell With The Pop, mikä päätyi sitten Blood Red Sandmanin B-puolelle. Tää on mun sävellys ja Lordin sanotus ja... Diggalla. Onnea, Lordi!